Hellurei vaan kaikki te ihmeelliset ihmiset. Perkele. Ei tästä tuu mitään. Nyt tästä tullu jo. Moro vaan kaikille merkkivammaisille roostefanaatikoille. Hienoa taas, että olette päätyneet katselemaan tyhjänpäiväistä hommaa taas. Meillä on seuraava projekti tässä näin. Meillä olisi S Mersu, V102 Tutonen S. Tässä olisi oikeastaan enää vain pieniä juttuja. Elikkä moottori pitäisi vaihtaa tähän näin. Vanhassa moottorissakaan ei juurikaan mitään hirveitä vikaa oo. Tässä näin on OM603, suora kutonen diisseli. Koneen vapaasti hengittävä tässä näin, mutta tässä näin oli tarkoitus, että se olisi uudestaan tiivistetty, koska siellä kanspahvi vuottaa aika huolella. Öljyä ihan jo ja syö ja vie ja vuottaa maahan ja en tiedä minne ne loput häviää, varmaan vaporisoituu ilmaan, mutta kuitenkin niin täällä on moottori, katsotaan se. Näin. Mennään kuikuilemaan lähemmäs. Siellä on voimaa. 603, mikä vuotaa öljyä ihan joka kohdasta. Nice. Elikkä tämän moottorin tilalle, mitäpäs muutakaan me sinne laitetaan. Muuta kuin 606. Tämä näin on Väyrysestä. Olikohan 01 vai 2000 oleva Väyrysen moottori on tämä näin. Elikkä OM606. 6-sylinterinen, 3-litrainen, 24-venttiilinen, vapaasti hengittävä diesel-luomus on siinä. Tässä on vähän kaiken näköistä pientä kivaa luvassa nyt. Oi helvetti, kun ei omia projekteja ole tarpeeksi, niin otetaanhan muiden projekteja. Mitähän mä valehtelisin, mitä me tässä tehdään? Tämä on minun isän auto, ja se pyyti, että mä laitan tuon OM606 siihen. Ja sitten automaattilaatikko, ihan ajomukavuuden takia vissiin. Jos myös saadaan tuon automaattilaatikko toimimaan, yksi kappale. Siinä on niin pientä mansikkahillon maalufunktiota on tässä näin, se on tuossa lattialla, niin... Ai vittu. On vähän vuotanut hillonsa tohon noin. Varmaan siellä on joku vähän päin vittua, mutta katsotaan saanko me siitä tehtyä mitään. Niin tässä näin on manuaalilaatikko. 5-vaihteinen vanhempi luota on tässä näin ja... Siitä on nyt on kytkinsylinteri on räjähtänyt tästä näin ja sitten oli vähän painelaakeri taikka sitten laatikon itse omat laakeroinnit, niin ne kohisoo siellä, niin että sekin periaatteessa alkaa kohta olemaan vaikka kunnossa jo se vaihelaatikko, niin senkin takia niin haluaa isäukko vaihtaa tuohon automaatin, niin laitetaan siihen automaatti, mulle se nyt aivan mikä sinne laitetaan, en tiedä. Varmaan pitäis ruveta hommiinkin, eikä vaan lähes tuonne kameralle. Kaljaa pitää hakkea, ei tästä tuu muuta mitään. Ensimmäinen homma tässä nyt on neste pihalle. Letkut irti. Niin. Ei katsi. Tupakoissa on tekköön nämä hommat. Näppä sun hommia. Asennus. Aina saa hävetä ja kärsiä.
kahta rikkonaisia hankkoja ihan oikeesti. Mitä vittua? Vittua, että olin taas pörkkä. Nyt me hieman näemme tätä meidän möhnätilannetta. Onpas kirkas lamppu. No ja aivan sama. Näkisiköhän nyt siitä jotakin. Nyt meillä on aika hyvä valokuva tässä näin. Öljyä on kaikkialla muualla, paitsi itse moottori sisällä, mikä on aina tosi hyvä. Että on helvetti. No tuostakin näyttää silleen, että tuo on tuo jakopään koppa on ehkä vuotanut, taikka sitten on tämä alipainepumppu, mikä on tässä. Tämä näin, niin tämän tiivisteet on saattanut vuotaa, taikka sitten itse jakopään koppa, että mutta on kannen tiivistekin jo yksi, että joka ikinen tuntuu vähän olevan tiiviste huonona tässä koneessa. Nyt olemme päässeet siihen vaiheeseen, että sen moottori pitäisi nousta oikein näkisi sieltä pois, mutta suottaa olla toiveajattelua, kattelua. Ai saatana, jos työmaa. Vittu, ihan oikeesti. Schieß dich einfach ab, leg dich einfach flach, nimm dich mit zu mir, stell dich in mein Haus. Boom, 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 boom. It looks something like this. Joo. Ei pitäis olla mitään. Ei pitäis, niin pitäis. Pitäis ja pitäis. Jatketaan sitten taas. Yes, yritys numero 2, josko se lähtis tällä kertaa. Äsken oltiin jo hyvin hiki. Here comes the music. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Nice. Vittu, että liina näyttää pikkusen sketsille. No! Helvetillä. Järkkäri delas, mutta eipä sillä väliä. Meillä on GoPro nykyään, niin perkele kun saa hyvää settiä, niin kohtuu mukavaa. Tää oli kyllä ottaa irti täältä. Tämä SM-Resun konetila on niin iso, niin täällä mahtuu helposti tekemään kaikki hommat, että mitä noita irrotellut, niin 120 ja 190, niin tuommoisen paketin kun reppii, niin kestää puolet enemmän aikaa siinä, että ei saatana, mutta eipähän siinä. Nyt sinne pitäisi vaan tuo 6-6 laittaa paikalle, että näppäsy hommia. Mutta eipähän tässäkään, niin se Väyrysen moottorissa on se homma, että se on sähkösäätöinen pumppu, eli siis on se mekaaninen pumppu myös, mutta kaasu säätyy sähköllä. Meidän täytyy vaihtaa siihen täysmekaaninen pumppu, eli syöttöpumppu. Täältä näet tyyli pelkällä niinku mekaanisesti vaan vipu kääntyy, että saadaan sitten lisää hanaa sille, että tämä pumppu tästä näin tuohon toiseen moottoriin ja jotain muuta. Pesuhommia tässä seuraavaksi varmaan. Tämän moottorin mä pesen ja sama homma on tuollakin. Tuokin täytyy pestä vielä, tämä koko moottori ja putsata ja
Silleesti. En tiedä mitä muuta tässä taas valehteli. Sen teki, mutta vittu, koitetaan saada jotain aikaiseksi. One eternity later. Hän on täällä. Sitä on vähän sen jo alustavasti purkanut ja putsasin äsken kanssa. Ja tarkoitus oli, että otetaan nyt tuo pumppu siitä pois ja siirretään tähän 606 sitten. Mä tätä 606 purin tuosta jo imusarit ja kaikki irti siitä niin ja että tää ei olisi niin helppoa, niin huomasin tuossa noin rupesin hehkutuloppien johotuksia aluksi kahtomaan, että ne oli ihan paskana. Suuri osa niistä niin oli kuoret lähtenyt kävelemään, no ne helvettiin siitä niin ja sitten minä huomasin tämä. Kuka osaa sanoa? Minkähän mallinen hehkutuloppa se tämä oikein on? Voi perkele! Semmonen on väännetty siihen. Voi fiineri! Semmonen hehkutulppa tosiaan. Vittu! Ja siihen on sorottu totta kai semmonen hehtaarin kokoinen reikä. Tuo kokoinen reikä. Ja se on tommonen. Nyt ollaan hypätty ajassa eteenpäin. Mitähän mä valehtelisin? Viikko noin. Viimeksi näkyy, niin oli se helvetin hieno pulttiviritelmä hehkussa. Nyt mä oon siihen rakentanut helikoilin ja laittanut tosiaan hehkun takas paikalleen, mutta tässä nyt tuli sen verran muuttujia. Mä en oo tätä enää moottoria käynnistänyt vielä. Ja minä nyt kerkesin tässä nyt jo hätäpäissä niin hommaamaan toisen 606. Tämä näin on noin 102 606, missä on mekaaninen pumppu jo valmiiksi. Että niin, tämä nyt oikeastaan on parempi tähän projektiin. Me ei tarvitse ruveta niin paljon häsläämään noiden syöttöpumppujen kanssa. Mutta jos ihmiset haluatte videon niin tuosta syöttöpumpuvaihtohommasta, eli justiinsa 603 mekaaninen pumppu Väyrysen sähköpumpun tilalle, voin tehdä pelkästään siitäkin pätkän ja keskittyä pelkästään siihen. Voihan se olla ihan mielenkiintoista ja moni on sitäkin kitissyt, että jotakin syötönnostovideota, niin sitä voisi samalla varmaan ehkä sitäkin tehdä, että sehän nyt on aika yksinkertainen. Syöttöjähän myö nyt vaan, niin tiedätän pumpun takaa kans auki ja vientelemään napinkoita, mutta palataan siihen, kunhan sitten meillä on enemmän aikaa ja keskitytään nyt tähän SHS-projektiin. Elikkä tämä on 102, mikä on vuosimallia 94 tai 95, eli ihan viimeisiä 102 faceliftejä, mihin on otettu 606 keulalle. Ja tämä on ollut manuaali, niin meillä tässä nämä on vauhtipyörä ja paineasetelma ja kytkinlevykin on siellä. Meidän pitää se irrottaa kokonaan ja laittaa automaatin vetolevy. Se on niinku tuon näköinen ja tuossa on turbiini on tuossa vieressä. Eli tämä saatanan tonitsi menee tuohon tonitsiin kiinni ja tuo tonitsi menee tuonne noin. Elikkä tuo nyt helvettiin ja sitten sen jälkeen päästään automaattilaatikkoon siihen sommittelemaan. Ja. Onkohan tässä jotakin, mitä kannattaisi nyt tässä välissä poistaa? Varmaan nämä putket, nämä on ilmastoinnin jotakin härpäkkeitä. Ollut joskus ilmastointi, mutta ei tietysti kylläkään kompressoria ole, mutta putkia on ja tässä nyt en oikeastaan samalla, niin nämä EGR-t huitsi helvettiin tuosta ja läpäät imusarjasta, niin saadaan nuo satanan karstakonneet vittuun tuolta noin, niin ei olisi ihan heti seuraavan parin vuoden aikana niin täynnä karstaa imusarja, mutta ei kai tässä. Montako moottoria pitää purkaa halli, että saa niinku yhden rakennettua? Vastaus on kyllä, kyllä täytyy. Sitten vetolevy paikalle. Tämä on aika yksinkertainen. Samalle paikalle. Tässä nämä on pari jimmilevyä, niin ne pistetään tuonne noin. Kumpikahan siellä alla ja kumpikahan oli pieni. Olisikohan tuo tuohon, mutta yhtä paksuja nämä molemmat. No,
käännön momentissa. Se on helvetin hyvä. Nise. Sitten turbiini pitäisi laittaa paikalleen, mutta nyt me kyllä tehdään semmonen tässä vaiheessa, että tää moottori on seisonut niin kauan, niin me täräytetään tää käyntiin nyt ekaan. No niin, nyt olisi tämä käynnistyshomma. Tässähän meillä on operaatio seuraavanlainen, niin siellä meillä polttoainekannu, akku. Eihän tämä tarvi sitten oikeastaan muuta, että ainut mikä mä vedin, niin mä vedin tolle startin herätteelle, vedin tommosen pienen piuhan, mikä mä näin tuossa, niin sen voin akkuun laittaa suoraan kiinni ja startti lähtee pyörimään. Hehkut tulloo tähän nivaskaan, sitten annan plussaa nuille ja toivon vaan, että se lähtee käyntiin. Kyllä se äsken tuossa starttailin sitä pikkusen, niin pelaa. Tuossa on hieno rönttäpyyhe, kun ohjaustehosti, missä oli vähän öljyä, niin se ruikki naamalle sieltä, niin jospa nyt ei hirveästi. Ja eikä menisi tonne ihan kaikkien hihnojen väliin tuo pyyhekin. Mutta ei kai siinä. Kokeillahan tarvita, katsotaan lähtökö se käyntiin. Kyllähän se hyvällä tuulella ehkä lähtöä. En tiedä. Vähän riippuu siitä, miten paljon on ilmaa tuolla pumpussa ja suutsimissa ja tämmöisissä, että se riippuu siitä. Sen takia joutuu ehkä hankaamaan jonkun aikaa, mutta katsotaan nyt. Tää on tää moottori seisonut. Mitä mä valehtelisin? Melkein 2 vuotta käynnistämättä. Niin. Kyllä mä tämän ajan käynnistää ennen kuin mä tätä rupeen tuohon SM-resuun laittamaan paikalleen. Palasta olisi laittaa moottori paikalleen ja huomata sitten, että jaas! Se ei olekaan käyntikuntoinen. Ei muuta kuin tee koko saatanan homma uudestaan. Niin meikä koittaa nyt sitä pikkusen tässä välttää. Se on eri asia, onnistunko mä siinä. Onnistunko mä ylipäätään missään. Se on myös toinen juttu. Se on hehkulle, niin sitten me otan starttipilottia. Aloittaa tapahtumaan hyviä asioita. Tyteen tai saveen, aivan sama. 3, 2, 1, hamaa. Ei ehkä saa tarpeeksi ehkutusta tämä näin nyt, kun tää on tää johdotus on vähän paska täällä näin, mitä mä koitan nysvätä täällä moottorin takana, katsotaanhan saanko mä sitä nytte toisella yrityksellä käyntiin. Kyllä se nytte ihan niinku 1 tai 2 sylinteriä olisi niinku, että kyllähän me lähetään. Ei tää toivotonta ole. Nyt on pakko lähteä, jos vaan ilman lähti järjestelmästä, niin varmasti lähtee nyt. Kaikki kestää. Viinerit ja pullat ja kaikki muut leivonnaiset. Hyvin helvetti täällä on. Olo on kuin juutalaisella suihkussa taas vaihteeksi. Koittaa tallissa Mersun konetta käynnistään. Tää on justiinsa tää. Jes, se on nyt tän yritys numero 4 ja mä vaihdon hyökkäysstrategiaa tässä näin. 2 akun taktiikalla nytte ja kahto, mitähän vittua siitä tullaan. Mulla on 1 iso akku tässä takana, niin starttaamassa ja tämä akku, mikä ehkä näkyy tässä nyt kameralle, niin sillä hoidin pelkä hehkun, niin katsotaanhan mitähän vittua tästä tullaan. Onkohan tässä nyt, että tuossa toisessa akussa virittää, se olisi ehkä hyvä kahto myös. Niin. Joo, siinä on jyhyä. Joo, kyllä me tää käyntiin taitaan, vittu. Älä räpise siinä. Ei. Ei mene tuo maalitus, niin se ei mene Bluetoothilla vaikka mitenkin mennä. Tuosta lattialta se ehdytte tuohon moottoriin. Kylkeen tuo virta. Ja lähtee. Startin boltti on punainen. Annetaan jääkin ulle, niin saatana lähellä taas! Tuntuu, että niinku ehkä 1 tai 2 sylinterillä nyt paukuttaa eteenpäin. Siellä on ilmaa vielä suuttimissa taikka jotain. Vittu se nyt tärähtäis sen verran vittu käyntiin. Tuntuu, että jos laittaa täyden kaasun, tukehtuu. Silleen puolella kaasulla uskaltaa paukuttaa. Sitä pitäis vaan saada niin paljon saatana
kierrosta siihen, että se lähtisi nuo loputkin suuttimet aukeamaan ja saisi polttoainetta, niin sitten se kyllä vittu lähtöä kääntiin. En perkele anna periksi. Vähän aikaa jäähtyy, sitten mennään taas. Kyllä, niin kuin sanoin tämän, kyllä 5 kerran todella. Moottoripaketti on läjässä nyt. Vaihelaatikko on jatkona siinä ja nyt se tarvitsisi enää laittaa tuonne paikalleen. Jeps! Kone on katsottu toimivaks. Laatikko on katsottu toimivaks. Ne on laittanut nyt yhteen niin kuin äsken näitte. Ja sitten ei tarvitsisi muuta kuin se moottori laittaa niin kuin tänne näin. Onhan täällä ihan kiva istua, mutta mielellään mä sen koneenkin tänne laittaisin. Kontenttia alkaa olemaan niin paljon tuossa leikkauspöydällä, että mä laitan tämän nyt 2 osaa ainakin. Ehkä 3. Katsotaan nyt, mikä tää homma leviää taas. Mutta ei mä oo kaikki yhteen. Muuten olisi tullut ihan liian pitkä pätkä, niin mä laitan nyt tämän ne useampaan osaan. Ja ei vaikka siinä sitten tosi mitään. Juomatonta kaljaa. Mutta joo. Eikä tämä video ollut tässä näin. Ja kiitti taas kun jaksit kattella ja soitellaan. Minä jään tänne näin juomaan kaljaa nyt. Heippa. Aja! Inga Popko! Loto Favilski! Give me the ratten, tatten, tatten.